Suoritimme kokeen, jossa suomalainen yrittäjä, kutsutaan häntä vaikka Pertiksi, suostui Saipan kausikorttia vastaan sulkeutumaan samaan huoneeseen älypuhelimen kanssa. Huoneeseen sulkeutumisen ajaksi Pertti luovutti pois kestolottokupongin, kartanovolvon avaimet, lompakon sekä myös nykyisen matkapuhelimensa. Mitkä ovat tunnelmat? Mikäs tässä, sanoo Ritari S. Ottaisitko edessäsi olevan älypuhelimen käteesi? Jahas, että oikein älypuhelin. Kyllä. Mitenkäs päin tällaista vei, että uskaltaa kädessään pitää, ettei vaan mene normaalikäytöstä rikki? Ei mene. Kosketa sitä isoa näyttöä, niin se herää henkiin. Eikä tää tule raavaa miehen känsistä naarmuja. Ei tule. Osasin vaikka mensa ja se olekaan. Huumorimiehiä sittenkin. No joo, mutta vakavasti puhuen, niin minulla ei ole tälle mitään käyttöä. Oletko aivan varma? No varma kuin parman kinkku. Minulla on jo kännykkä, sillä pärjää vallan mainiosti. Puhe kuuluu niin kuin puhelimessa kuuluukin ja tekstareitakin pystyy näppärästi näilläkin kämmenillä näpyttelemään. Nyt sitten pitäisi opetella ihan uudet temput. Ei mulla ole aikaa moisiin kotkotuksiin. Otetaanpa ihan rauhassa. Joo, otetaan. Koska se on älypuhelin, se on helpompi käyttää kuin nykyinen puhelimesi. Kaikki on kätevästi kosketuksen päässä. Se on toki myös puhelin ja täysikokoinen näppäimistö tekstiviestittelyyn. Mitäs? Myös nettiin ja sähköposteihin pääsee käsiksi helposti. Sähköpostit hoitelen kyllä tietokoneella silloin, kun konttorille ehdin. Ihan hyvä PC se on edelleen. Sillä käy myös netissä ihan työasioissa ja vähän viihteelläkin. Sitä vartenhan nuo tietokoneet on, eikö vaan? Ja kohta niitä sitten ei tarvita ollenkaan. Mitähän siitäkin seuraa? Siitä seuraa se, että sinun ei tarvitse enää ravata sähköpostien ja nettisurffailun takia konttorilla. Joo, hyvältähän tuo kuulostaa, mutta moni kakku päältä kaunis, niin kuin äidillä oli aina tapana sanoa, eikö se? Nettipuhelimessa olevaa operaattoreiden juoni saavat nyhdettyä viimeisetkin rahat asiakkailtaan. Ei ole. Mobiilinetti on nykyään edullinen palvelu. Ei, kyllä puhelin on puhelin, piste. Nyt myydään älyvedoten kalliita leluja, joista ei ole mitään hyötyä. Ei ainakaan työhommissa. Kyllä se on hyödyllinen työkalu. Puhelin muka työkalu. Aina mun kaikki kestää. Kyllä ne miehen työkalut löytyy autotallista tai liiteristä. Väärin. Älypuhelimella hoidat pankkiasiat, tilausseurannat ja vaikka taulukkolaskennan. Oho, että pankkiin puhelimella. Kasku eivät laita televisiota puhelimeen. Ovat laittaneet jo. Myös navigaattorin. No jos ei mies löydä perille ilman puhelinta, niin mikä mies se on? Jos ei muu auta, niin piparin muruja polulle tai kartta ja kompassi kouraan. Olisiko aika myöntää, että hyödyllistä laitetta pitelet siinä edessäsi? No joo, sitä ei vaan oikein mielellään myöntäisi. Se on vain inhimillistä vastustaa uutta. Apropos, mitäs nämä kaikki värikkäät pallurat on tässä näytöllä? Ne ovat applikaatioita. Niistä on sekä hyötyä että huvia. Voit ladata niitä puhelimeen. Onko tässä mukaan vatupas? Kyllä. Tämä pöytähän on vinossa. Mitäs perkuletta? Heilauta puhelinta. Oho, se on oikein taskulamppukin. Mitäs nämä tämmöiset linnut on täällä? Angry Birds. Tämä soi. Pertti. Joo, voisinko mä vaihtaa sen Saipan kausikortin niin tähän puhelimeen? Soneran yrittäjän huippupaketista löydät markkinoiden parhaat älypuhelimet. Lähes rajattomasti puheminuutteja ja netin käyttöä aina samaan edulliseen 39 € kuukausihintaan.